on se maahantuonnista Titta Miettinen, hei. Mä oon Pauliina Keltainen, hei. Me ollaan täällä Imatralla, missä tää Kolosen maahantuonti sijaitsee ja upean Valtionhotellin puistossa, mikä näkyy tuolla taustalla. Tiesittekö muuten, että Valtionhotelli on ollut Suomen ensimmäinen matkailukohde? Mm-hmm. Tähän palataan hetken kuluttua. Te varmaan ihmettelette, mikä Kolose, mitä Kolose tekee. No, Pitta voisi ehkä kertoa tästä vähän enemmän. Kyllä, eli Kolose on sveitsiläinen laatukosmetiikkasarja ja ollaan oltu Suomessa yli 50 vuotta. Ja yksi meidän myyntityyleistä on järjestää näitä ihania kotisalonkin hemmotteluiltoja sinun luonasi, jossa tehdään sitten express-hoitoja kaikille paikalla oleville. No niin, nyt kun nämä ikävät poikkeusolot on rasittanut meitä kaikkia ja osalta on jäänyt ne etelän matkat käymättä, me mietittiin, millä tapaa me voitaisiin täältä Koloselta piristää teidän loppuvuotta. Kyllä, eli nyt kun syyskuun aikana sovit kotisalonkin esittelyn tämän sinun Kolose-kontaktisi kanssa, saat lahjaksi ihanan Kolose-voidetuubin sekä tämän pussukan voiteita valittavana sinulla on kaksi. Ja sitten samalla. Kyllä, eli kaikille, ketkä järjestää vuoden loppuun mennessä Kyllä. kotisalongin kotonaan, arvotaan 500 € matkalahjakortti. Kyllä, eli nyt siis kaikki vaan sankoin joukoin keräämään. Miehiä ja naisia, ketkä on kiinnostunut kosmetiikasta ja sopikaa sen oman Kolose-kontaktin kanssa siitä kotisalongin pitämisestä. Näin siis automaattisesti kotisalongin jälkeen osallistutte tähän 500 € matkalahjakortin arvontaan. Kyllä, eli kerrotaanpas nyt vielä säännöt. Joo, kyllä. Niin yksinkertaisesti emännöit kotisalonkia vuoden loppuun mennessä ja saat etukäteislahjaksi voiteen, meikkipussin Kyllä. sekä toisena etuna osallistut tämän upean matkalahjakortin 500 € matkalahjakortin arvontaan. Matkalahjakortti arvotaan tammikuussa 2021. Eikö se ollut niin, että Kareliana ei rajoita, missä kohteessa haluat tämän lahjakortin käyttää? Kyllä. Nyt ei oikeastaan muuta kuin oikein paljon onnea teille arvontaan. Onnea arvontaan! Hei! Hei.